onko mun isän näköinen? Miksi sä sitä kyselet? Mulle niin kuin jonkunlainen kipinä lähteä tekemään tätä leffaa, niin lähti siitä, kun mä olin mukana tuossa Koti-ikävä nimisessä elokuvassa toisena käsikirjoittajana Petri Kotvitsan kanssa, joka sitten ohjasi elokuvan, kun siinä elokuvassa on sillä lailla samanlaisia tai samanlainen asetelma, että se kertoo myöskin tämmöisestä kahden hengen perheestä ja sen perheen niin kuin sitten kipuiluista. Ja se käsikirjoitusprosessi oli mulle semmoinen aikaa, niin kuin jotenkin se oli sellaista myllerrysten aikaa, että mä sitten sitä tehdessä, niin kuin mulle tuli aika paljon sitten semmoisia niin kuin oivalluksia jotenkin omasta elämästäni ja taustastani. Ja sitten kun se elokuva oli valmis, niin mulla oli semmoinen voimakas olo, että mä haluan tehdä sitten vielä niin kuin sen ihan ikioman elokuvan jotenkin samasta asetelmasta käsin. Ja siitä se sitten ehkä lähti, niin kuin, että mä aloin kertoa äidin ja tytön tarinaa. Ja sitten tässä on niin kuin paljon semmoisia oman elämän kerrallisia niin kuin aineksia, että kukaan henkilöhahmo ei ole yksi yhteen kukaan olemassa oleva ihminen, eikä niin kuin juuri näitä tapahtumia ole tapahtunut, mutta että tässä on semmoisia niin kuin jotenkin tunnelmia ja tunteita ja asetelmia, jotka on mulle niin kuin jotenkin mun taustasta. Mm. No mä oon niin kuin vähän kysymystä just silleen kierrellyt ja kaarellut silleen, että lähipiiristäni löytyy esimerkkejä. Mä ehkä niin kuin silleen niin kuin itse koen olleen joskus sen varpun asemassa silleen, että sitten niin kuin se, mikä tuossa roolityössä itselle oli niin kuin tärkeä tai kiinnostava elementti, oli se, että se pitää etsiä se empatia ja niin kuin ymmärrys sitä sirua kohtaan, että miksi. Ja sittenhän meillä oli semmosia, me tehtiin muun muassa sellaisia improja Maijala Laurin, joka on siis komiteatterin johtaja, joka näyttelee tässä, mikä oli ihan mahtavaa. Se on siis ihan loistava tyyppi myös. Niin rakennettiin ikään kuin sellaisia valemuistoja tai sellaisia, että miten nämä mahdollisesti tapas. Ja sellaisia, mitkä on joskus kiusaannuttavia näyttelijän työllisiä improvisatorisia harjoituksia, mutta sitten loppujen lopuksi ne on kyllä aika niin kuin hyviä. Että ne rakentaa sellaisia, että kun mennään settiin, niin meillä onkin joku menneisyys tai näin. Ja sitten semmoista yksinhuoltajuuttahan siinä silleen käsitteli, ja mäkin olen niin yksinhuoltaja äidin lapsi ja näin, että monimuotoisesti. Niin kuin. Ja sitten en mä tiedä, kaikki äidit on erilaisia, että en mä mitään erityistä universaalia äitiyttä käsitellyt, vaan ihan tämän henkilön niin kuin toimintatapoja ja valintoja. Ja joku semmoinen pohjavire mulla tuossa elokuvassa on just se, että ihmistä kannattaa katsoa niin kuin jotenkin semmoisella aika huolellisella silmällä, että ikä tai joku muu tällainen määrä ei niin kuin vähennä kenenkään merkitystä. Että mun mielestä sillä aikuisten kannattaa aina katsoa sinne lasten suuntaan niin kuin aika tarkalla silmällä, että siellä on tietoa. Kyllä. Ja sitten se myöskin, että vanhemmuus ei välttämättä muuta ihmistä ikään kuin kypsäksi ja tasapainoiseksi. No juu, kyllä. Ja, niin kuin, ja että vanhemmuus on vaikeeta ja että ihmiset tarvii tukea ja apua siinä hommassa. Ja että yksin on vähän hankalaa. Niin kuin, en tarkoita, että ei voisi olla yksin huoltaja, mutta että ihan kokonaan yksin, voimat loppuu. Kyllä. Ihmiset tietysti tuntee sut hyvin pitkälti musiikin parista, mutta teatteri on aina ollut osa sun tätä taiteilijan repertuaaria. Niin oliko sulla aikanaan haavetta siitä, että sä haluat näyttelemään isoille lavoille tai vastaavasti elokuviin? No oli. Siis mähän lapsena, mä olin siellä kyläkoulussa. Niin mä sitten halusin valita ja sain valita monesti jonkun joulujuhlanäytelmän ja kästätä sen. Ja mä kästäsin mun serkkuja, kaiken maailman näytelmä, puvustin niitä. Ja mä olin jotenkin unohtanut tämän, mutta mun kummitäti laittoi mulle valokuvia, niin mä tajusin, että mä olin tosi. Ja sitten mä luulin ehkä silleen lukioikäisenäkin vielä, että, niin kun, että ihan näyttelijäksi sitten mahdollisesti alkaisin. Mutta sitten toi musa voitti sen siinä vaiheessa silloin, että teatterin tekeminenkin katkesi oikeastaan sitten bänditouhuihin. Mutta silloinkin kirjoitin teatteriin myös ja sävelsin, että olin kyllä semmoinen niin kuin
olen teatterin rakastaja niin sanotusti. Ja nyt sulla on ollut mahdollisuus tehdä tätä enemmänkin ja ilmeisesti myös tulevaisuudessa. Joo, no elämä on mennyt vähän semmoiseksi, että työt on niin kuin aika isokokoisia. Että joku vaikka koko pitkän näytelmän kirjoittamiseen menee monta vuotta, jos nyt ei ajatella, että se ensimmäinen versio on mitenkään niin kuin tekemiskelpoinen. Ja kun soololevyn tekemiseen menee monta vuotta ja sitten kiertäminen ottaa aikansa ja näin, että sitä ruven ajattelemaan niin kuin jo vuosia eteenpäin asioita, että mitä tietää tapahtuvan ja sitten loppu on mysteeri. Että en ihan niin kuin tavallaan tarkkaan tiedä, mitä vaikka 5 vuoden päästä teen, mutta ensi vuoden tiedän niin kuin aika tarkkaan. Syksyllä 2014, kun kirjoitin aika intensiivisesti tätä, niin siinä sitten samalla mietin niitä mahdollisia näyttelijöitä ja sitten se Paula Vesala tuli jotenkin mieleen semmoisena sillaisena niin kuin monilahjakkuutena ja siistinä tyyppinä, jossa on jotenkin mun mielestä hyvä semmoinen niin kuin joku mainio energia. Tai että se tuli mieleen joo ja ajattelin, että hän voisi sopia rooliin ja sitten mä lähestyin häntä ihan mailitse ja kysyin, että kiinnostaako leffahommat, ja hän mielellään luki käsikseen, ja sitten kun oli lukenut, niin sitten sovimme tapaamisen New Yorkiin, ja se oli meillä puolimatkan krouvi se New Yorkki silloin keväällä 2015, ja sitten mä siellä pidin hänelle niin kuin koekuvauksen, että ihan kyllä koekuvattiin, sillain, ja se meni hyvin. Joo, Selma on sanonut, että se kirjoittaessa oli pohtinut jo. Ja sitten itse hän lähetti mulle mailia ja me sitten nähtiin New Yorkissa. Ja siellä tapahtui koekuvaus Selman ystävän asunnossa ja me vähän hengailtiin. Ja sitten mä jäin odottamaan, että mitäköhän tässä nyt tapahtuu. Ja sitten mä sain kuulla, että hän oli kuitenkin päätynyt, että mä voisin tehdä sen roolin. Ja siitä me alettiin sitten hommiin. Ja miten tämä sitten tuli myös tämä, että vastaat musiikista? Hän sitten sitä kysyi, että olisiko se mahdollista, ja sitten mä ehdotin, että voisin Jorin Sjörusin, siis Jorin kanssa tehdä, kun siis Jori oli BMMPn tuottaja ja säveltäjä, ja nyttemmin ollaan sitten tehty yhdessä joitakin juttuja, ja se sitten sopi Selmalle. Niin me sitten yhdessä sitten sävellettiin ja äänitettiin ja tuotettiin, ja oli tosi mukavaa Jorin kanssa tehdä pitkästä aikaa, että jotain meillä on nyt tämän tyyppisiä projekteja niin kuin meneillään. Yhteistyö jatkuu tällä alalla? Joo, meillä on oikeastaan ollut aina tosi helppoa se yhteistyö Jorin kanssa, että se, miten se nyt sanoisi, että se on varmaan sen aika ikuinen työpari, että jotain me niin kuin aina kehitellään, mutta mitä liene sitten aina onkaan kulloinkin, niin se ei varmaan silleen loppuelämän aikana tule katkeamaan se työsuhde sillä lailla. Tykkään Paulan aikaisemmasta musasta. Ja niin kuin, sitten se tuli aika luontavasti jotenkin se seuraava kysymys, että pitäisikö sun tehdä nyt nämä musat tähän leffaan. Ja Paula halusi tuoda siihen Jori Sjörusin sitten mukaan rinnalleen. Ja se oli kyllä tosi hyvä juttu, että tekivät musan tähän leffaan. Kuinka paljon sä osallistuit tähän musiikin tekoprosessiin, kun annoitko sä ideoita niistä tunnelmista tai näistä, mitä haettiin? Kyllä joo, että siinä niin kuin alkuvaiheessa ihan ennen kuvauksiakin, se kuvausaika oli tavallaan rauhoitettu siihen näyttelemiseen, mutta siinä niin kuin hyvissä ajoin työskenneltiin ensin yhdessä silleen, että mä vaan etin kaikenlaisia referenssejä vähän sillain maa ja taivaan väliltä, että niin kuin erilaisia semmoisia, että missä on jotain yhtymäkohtia siihen tunnelmaan ja jotenkin johonkin niin kuin maastoon, mitä mä haluan sitten tuossa varpussa jotenkin tuoda esille. Ja siis se oli siellä samalla niin kuin itsellekin ihan sellaista tavallaan sellaista tutkimista ja semmoista. Ja sitten niin kuin Paula ja Jori sitten kun kävivät sitten kuvausten jälkeen niin kuin intensiivisemmin sitten sen musanteon äärelle, niin he niin kuin
ottivat ne referenssit ja tavallaan sitten jotenkin sitten niin kuin sen oman tekijänlaatunsa niin kuin läpi tavallaan sitten suodattuneet referenssit. Oliko elokuva soundtrackin tekeminen jotenkin erilaista verrattuna siihen, kun te teitte yhdessä PMMP aikanaan? Joo, no nythän on niin, että mä oon itsekin alkanut tässä niin kuin tuotannollisia hommia, äänitys- ja sävellystöitä harrastamaan, mikä on ihanaa, niin se oli tämmöistä. Ja sitten kun tässä on niin kuin sillä tavalla laulettua ja sanoja, että oikeastaan ollut PMMP:n jälkeen oli pitkään sellainen olo, että on kyllästynyt laulettavaan asiaan, että tuntuu, että musiikki menee aina pilalle, kun joku alkaa mölisee siellä. että se oli tosi niin kuin sellaista, että me sitten soitettiin kaikenlaista ja niin kuin silleen sanottuna soitettiin kamaa sisään, että tosi niin kuin helppoa ja mukavaa ja sellaista niin kuin musisointia vaan, että sehän se on niin kuin kiva, että se ei ole sellaista vääntämistä. Mm. Että, ja sitten kun elokuvassa niin kuin sitä kuvaa tuetaan ja sitä tilannetta ja sitä niin kuin jotain mahdollisesti ehkä alatekstiäkin. Mm. Ja se on niin kuin hyvin erilaista ja mun mielestä tosi mielenkiintoista ja mukavaa työtä. Että. Ja ilmeisesti myös kaikki radiossa soivat biisit ja levyltä tulevat biisit oli myös teidän käsialla. Joo, meillä oli semmoinen kahden päivän rupeama, että nyt tähän on radiopoppikset. Oli kyllä hauskaa. Meillä oli kyllä referenssejä. Joo. Ja sitten on siellä yksi Jorin Rocks-projektin demo, ikään kuin on yksi niistä biisistä ja noin, mutta muuten ihan tehtiin ne silleen, että mäkin lauloin niitä niin silleen, että me muokattiin mun ääntä jossain, että sitten ei kuulosta sitä tai aina sama tyyppiä. Jossain on niin kuin sample-lauluja ja sitten että mä siellä räppään. Ja myös se punk-biisi on meidän tekemä ja mä soitan kitaraakin siellä auringonlapsessa. Ja kaikki, no se ei ole toisaalta radiobiisi, että se on vaan se on ikään kuin siltä levyltä, joka sitten laitetaan se soittimeen, mutta se mun mielestä sulautuu tavallaan sellaiseksi. Ehkä elokuvan niin kuin, jonkun asian vielä sellaiseksi niin kirsikaksi siihen. Siis tässä on ihan hyvä mahdollisuus siihen, että elämä jotenkin muuttuu hetkeksi aikaa ainakin niin vähän semmoiseksi vähän kauniimmaksi kuin tän on nähnyt. Ja semmoiseksi niin kuin, että on vähän semmoinen ehkä armollisempi olo itseä ja muita kohtaan, kun on nähnyt tämän elokuvan. Ehkä se on yksi asia, miksi mä rakastin tätä Kässäriä, on se, että ne onnelliset loput on jotenkin itsekin omasta mielestä elämä ei niin kuin pääty johonkin yhteen onnelliseen loppuun, vaan on niin kuin joitakin tämmöisiä etappeja, joista jollain tavalla ehkä muuttuneena jatkaa sitten toiseen etappiin. Okay. Niin tässä sitten on jotenkin sillä lailla osattu elämää kuvata ja ihmistä. Kun uusi ihminen syntyy. Onks mä mun isän näköinen? Miksi sä siitä kyselet? Hän on vapaa. No, tästä tykkäsit. On se aika semmonen nössö. Hän itkee, nauraa. Varpu, oot sä kyynin? Ei tarvi. Tää on mun pikabussimatka ennen kuin muut se saa sen kortin. Eikö sun isä vois niinku joskus hakea sua? Voisitko tulla sun viereen? Hän innostuu. Haluatko kokeilla ajaa? Varpu on kadonnut. Kuka ei ole nähnyt sitä? Mä vaan teen kaiken väärin ja mä oon paska ihminen. En mä niin sanonut. Musta on tosi hauska, kun me ollaan jotenkin samannäköisiä.